Tervetuloa Turun helluntaiserokunnan ikkunoita armoon lähetyksen pariin. Tänään avaamme ikkunan numero 13 ja luemme Luukkaan evankeliumin luvusta 22 sen jakeen numero 12. Hän näyttää teille yläkerrasta suuren huoneen, jossa kaikki on valmiina. Valmistakaa sinne ateria. Tuntematon mies tarjosi huoneensa kotiinsa Jeesuksen käyttöön. Jeesus ja kaikki 12 apostolia tulivat yläkerran suureen huoneeseen pääsiäisaterialle. Siellä Jeesus asetti ehtoollisen kuolemansa siunausten muistojuhlan. Se oli profetaalinen teko. Jeesushan pidätettiin vasta myöhemmin yöllä. Läsnä oli kuitenkin eräs, joka ei enää koskaan kokisi yhtään siunausta. pöydässä, Juudas sinetöi päätöksensä kavaltaa Jeesuksen. Ihan kaikkinen vapaus ja siunaus olivat aivan käden ulottuvilla, mutta kuitenkin niin kaukana. Sulkeutunut sydän sulki lopulta itsensä ulos taivasten valtakunnasta. Armon vastaanottaminen on aina vapaaehtoinen valinta. Jeesuksen ruumis on meidän syntiemme tähden ristiin naulittu. Jeesuksen veri on uuden liiton sinetti. Ristin sanomaan kätkeytyy armon koko olemus. Se on uskomme perusta, ja kaikessa kauheudessaankin kaunein maisema, jota voimme ikkunaruuduistamme koskaan katsella. Rukoilemme. Isä, me kiitämme sinua siitä, että sinä tarjoat meille armoasi niin monin eri tavoin ja niin monissa elämämme eri tilanteissa. Me rukoilemme sitä, että meidän sydämemme eivät koskaan sulkeutuisi vastaan ottamaan sinun armoasi. Auta, että me etsisimme sinun armoasi, ottaisimme sen vastaan ja turvautuisimme siihen ehdoitta. Herra, kiitos siitä, että vaikutat niin, että kun meidän eteemme asetetaan armo, niin me aina valitsisimme sen. Herra, kiitos siitä, että me saamme tänään ylistää sinua sinun ristin kuolemastasi, sinun kärsimyksestäsi hedelmästä, siitä, että sinä kannoit meidän syntimme ja annoit meille mahdollisuuden päästä armosta osallisiksi. Amen.